Joo, elikkä moi. Tänään meillä on vieraan Lauri YT. Ja... Ei oo Lauri YT. Eikö siis... Tiksupix. Ai onko sun kanavan nimi Tiksupix? Oh. No niin, Tiksupix on meillä vieraana. Ja tänään mulla oli synttärit. Ja nyt on vaan saanut niinku pikkusen... Kaadetaanko nämä kaikki tästä? Et kaada, mut nostetaan nää täällä. Täällä on pikkusen lahjoja. Eli joo, oo. Vaikka me voitais vaikka aloittaa tästä. Me voidaan ottaa nyt tän vielä pois tästä. Otapa sieltä. Mä en siis editä ottaa videoa yhtään, koska #laiska ei jaksa. Ja siis me ollaan tosiaankin menossa tänään ehkä mytsku-uimaan. Tänne siis niin ollaan. Ja sit katsotaan, mitäs täältä oikein löytyy. Mitäs täällä? Okei, kuka Ei ei juma. näe sitä. Kuka ei näe sitä. Se... Mikäs tää on? Oi, toi, jes, nää... Noikin. Mulla on tämmönen pallo, täällä on jotain sisällä. Se ole pakko ottaa. Mitä täällä on? Siellä on jotain, en tiedä yhtään mitä. Mä Olin tosiaan lukenut synttäreillä. Vesipössy, hälytturpää. Mä voin vähän siirtää näitä roskia tänne pussiin. Toi ei oo roska. Kaikki... Ja seuraavaksi voitaisiin ottaa tämmönen, missä on tämmönen kuva, tämmönen aika juonnepaketti. Ja täältä löytyy tämmönen kiva hellehattu. Joo. Ja sitten löytyy tämmönen kortti, onks tää sun valaton? Ei, tää on toisenlainen. Vesi-ilmapallo ja jes hyvä. Ja nää on hyvä, nää on ihan sika hyvä kartti. Aakkoset. Aakkoset.fi. Me siis Me varmaan availlaan näitä tässä videolla ja testaillaan Watermoon. No, tätä mä en kyllä avaa, mutta sunscreen. Hyvin. Sitten Isakuankka. Ja sitten täällä on... Otaks tos vielä tos? Ei juma, onks tosissas? Nää on jotain... Onks tää jotain... Luke. En mä tiedä ottaa sitä. Mikä? Oota. Onks to... Laitetaan slaimia. On. Tätä mä en avaa nyt, sori vaan. Tätä mä en nyt avaa. Eiks se slime? Tää on siisti. Tää on ihan sikakiva. On noita, joo. Et edes tiedä mitä nää on. Se on tyhjä. Ei, se on raskus. Ja sitten seuraavaksi meillä olisi... mihin... Niin siinä on. Mitä sä sähläsit? No en oo säälännyt mitään. Ja sitten täällä niinku on pari lippistä. Mä voin kertoa, että Lukella on tommonen CSM-lippis. Niin, joka on hävinnyt. 5/5. No tää oli hyvä. Ja sit on tämmönen... Tää väärinpäin. Tudun. Ja seuraavaksi meillä olisi... Niinku... Kaikki kuulitaan, mikä se sanoo. Ei kuulekin. No vuota slaimia. No tää ei auki. Sitten meillä olisi tämmönen laaja täällä näin. Tää saa vaan tästä. Ei lähti. Sairaan nopea. XX:n lahjakortti. Lähjä. 10 €. Tässä on. Ei oo. Nää pomppi niin paljon, että... Lattiaakin tärisee. Ja viimeinen. Mut ei vähäisi. Ei vähäisi todellakaan. Ja täältä löytyy... 10 €.
Jellukin halu käyttäisi varmaan Forttia käyttää, mutta Salee. Salee Forttia. No. 10 € tosiaan tässä ei. Karkkia. Tässä näet karkkia. Aika paljon karkkia. Nähtyy, ehkä sen voisi ottaa. Nessy. Otahan pukan jalan. No, muuten nätti pinta. Olkaa nyt hiljaa. Keskeytit meidän YouTube-video. Kortti. Matti, sä näet videolle. Moi, kiitos. Saas mä lukea ton? Minkä Ton pussi, jos on tyhjä. ajomaksu? Häh? Ajomaksu. Ei, kun mä laitan sen niinku... Siinä olisi kaikki avattu. Varmaan kyllä näitä roskia, näitä kamoja. Joo. Ja kiitos kun katsoit videon. Se oli late. Ja lukee täällä. Terve!